Moi! Nyt kun mä kerrankin muistan tässä introssa tästä mainita, niin tää video on tehty yhteistyössä Jertsu-bloggaan nimisen blogin kanssa. Eli siis tämä Jertsu, hän on poika, joka tekee tosi hyviä meikkejä. Siellä on pari, mitä mä oon kattonut, niin on tehnyt semmosia niin transformation meikkejä, niin kun muuntaa itsensä toisen näköiseksi. Ja Instagramissa on ainakin kuva Paula Koivuniemestä. Ja sitten Sheerinkin kuva mä oon nähnyt, mikä on mun mielestä ollut uskomattomia. Meidän aiheena oli niin kuin varmaan näkee niin jää kautta lumi kautta talvi tai joku sillä alueella. Ja tässä olisi tää mun versio. Ja mä tosiaan tein tämän videon nyt sitten vielä sillä tavalla, että mä en puhu tässä mitään. Mutta tää oli lähinnä semmonen, mä vähän improvisoin koko ajan, että mä keksin siinä samalla kuin mitä mä tein. Ja mä oon tosiaan kaivannut tämmösiä videoita, missä mä voin vaan tehdä ja sitten katsoa, mitä siitä tulee loppujen lopuksi. Mutta joo, mä tykkään tästä erittäin paljon, harmittaa. Mä olisin ehkä voinut hiuksia vähän enemmän tehdä valkoiseksi, mutta muuten mä tykkään tästä aika paljon. Mä oon tehnyt pari jääaiheista jo aikaisemminkin, niin tää nyt on sitten hyvä tämmönen fantasiameikki. Yes. Mutta käykää ihmeessä katsomassa Jertsun versio. Mä pistän linkit tonne alaboksiin, mikä on tuolla. Sieltä löytyy, tai sitten blogin alaosia. Niin sieltä löytyy hänen versionsa. Mun tietääkseni ei tee videoita, joten ne tulee olemaan pelkkinä kuvina. Mennään tutoriaaliin. Thank you.
tää olisi nyt sitten tässä. Toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Mä tiedän, että kauhean moni tuskin tulee tätä käyttämään, mutta niin kun näiden fantasia-meikkivideoiden tarkoitus on yleensä se, että te inspiroidutte näistä mun videoista ja nää on teille hyvää viihdettä toivottavasti. Nähdään alusta loppuun. Mä itse tykkään hirveästi katsoa aina tämmösiä videoita, missä tehdään alusta loppuun kaikkea tämmösiä crazyja meikkejä. Mutta joo, käykää ihmisen katsomassa Jertsun versio, muistakaa. Ja kiitos kun katsoit tosissaan tämmösen videon, mitä tuskin tulet ikinä tekemään missään. Joten nähdään seuraavassa videossa, mikä on luultavasti hieman neutraalimpi.